Siellä olisi nyt aivan uutta tehoa, että rupiaisi starttaahankin. Starttaamaan ihan kunnolla. Tuota, niin on nyt 20 vuotta vanhemman näköinen ja arvo tippu puolella, kun ei ole enää maskia ja peltejä paikalla. Näyttää jotain ehdä jotenkin turvevehkeiltä. Turvekoneelta. Juu. Mulla on nämä lamppu tuossa. Joo, lamppu on päällä. No ei se haittaa kuotas. Niin, siellä on alun perin ollut 130 amperinen akku. Sinne nyt on, siellä oli 180 ja nyt mä sinne tuli 170 amperinen, kun isompaa ei paskafirmasta saanut. Niin se, nyt tuota niin kuin sitä, se on niin iso akku, että sitä ei saa mistään muusta kuin tästä raosta vettyä ulos ja laitettua sisään. Sitä, se ei enää mahu tuolta sivulta. Ja se on muuten hyvä vinkki, että kun akkua laittaa, niin reilusti vaseliinia napoihin. Ei hapeetu. Vääntää auringonlaskonta. Nyt on tuota testiä. Nyt kun on vielä valossa, voi ihailla näitä astinlautoja. Trujonne sanoi, että se on aivan hirveätä hyviä. Kauhea hitsissä. No ei se. Mun mielestä haittaa mitään tuolla alapuolella, vaikka siellä on sitä eri pulisaamaa. Ai. Lattiamatto pitää vettä. Ei mä vesi enää läpi. Ja reijän kohdallakin on muovia ja Fiat logo pysyy kiinni. Mutta. Sitä ei ole lajattu tätä akkua, se on suoraan kaupan hyllyltä. Tämähän tuntuu olevan hengissä. Tämä kuule on... Nyt kuule on sitä vääntyä, mutta... Sammuttaa vielä. Mä laitan se maskin ja pelli paikalle ja... Ehkä ennen kuin laitan niihin kumpiakaan, mä yritän katsoa sitä valoprobleemaa. Niin. Tuossa on menestyksen salaisuus. Siellä oli natsipaska sovinistisika. Insinöörini ajatellut, että on mukava, kun laitetaan tuo pultin kanta tuonne alas asti. Siinä on joku viisas on laittanut tuonne mutteri alle, että se olisi vähän korkeampaa, mutta se oli siltikin niin helvetin monen hommassa ja hylsy sen verran ottaa kiinni tuosta kantilta, että se sai auki. Hitsasin tuonne takana näkyy toinen pienet pultit, että nyt se on sen verran korkealla, että siihen saa hylsyn päälle, ehkä varmana lipsu, kun se on niin ihana, kun sä räikällä ja väännät, se kuule, tuntuu mukavalta sun rysty sisään. Se sain kokea tuon syllärin läheisyyden, ei onneksi mennyt mitään tuota, ja vittu täällä kasvaa jo puita vittu syllärin. Ei tuota niin mennyt onneksi noita lameleja läjää. Juu, mutta eikä siinä. Mä yritän vielä katsoa, kun mä valoja saisin kasaahan ja näin poispäin.